työkaverit on eri puolilla Suomea. Ja vaikka me ollaan ihan eri puolilla Suomea, niin me ollaan ihan kuin saman pöydän ääressä tekemässä töitä. Meillä on Skypessä kahvihuone, jossa toivotetaan hyvät huomenet, milloin nyt kukakin sitten heräilee. Jotkut saattaa melkeinpä lopettaa työpäivää, kun toiset jo on heräämässä. Et joskus me nauretaan, että meidän toimisto on tuolla yöllä 2 ja 4 välillä kiinni. Ja paitsi, että meillä on tämä yhteinen kahvihuone, jossa täällä vaihdetaan kuulumisia, niin sitten me ollaan pyritty muodostamaan sellaisia rutiineja, joilla myöskin tulee sitten sitä yhteistä jakamista ja pysytään kartalla, mitä kukakin tekee. Mun työ on 100-prosenttisesti etätyötä tai lähityötä tai me oikeastaan puhutaan läsnätyöstä, eli työpaikasta riippumatonta työtä. Silloin tietysti, kun mä oon jossain kouluttamassa, kokouksissa, seminaareissa, niin matkapäiviä tulee. Mutta tosiaan niin mun toimisto kulkee repussa selässä, taikka se on pienimmillään kännykässä kädessä ja taskussa. Ne ihmiset, jotka on jo tottuneet kirjoittamaan yhdessä asioita, ei edes huomaa, että se olisi jotenkin niin kuin erityinen tapa tehdä töitä. Sitä ei ajattele sellaisena, että nyt tehdään tässä, että toi on ton teksti ja tää on mun tekstiä ja joku muu tulee lukemaan sitä, vaan se on vähän samanlaista kuin keskustelussakin työstetään asioita vuorotellen. Toinen tuo toisen ajatuksen, toinen toisen ajatuksen ja rakennetaan sitten siitä semmoista yhteistä juttua. Se on hyvin, hyvin niin kuin luonnollista. Silloin kun yksin itse tekee tekstiä, tulee aina pientä sokeutta. Katsoo niin läheltä sitä asiaa. Mä itse olen niin kuin päässyt semmoiseen mielentilaan, että olen iloinen ja kiitollinen, jos joku löytää virheen mun tekstistä ja pystyn muuttamaan sen. Mutta tiedän kyllä myöskin, että se vaatii tottumisen ja kasvamisen sitten sen tyyppiseen tekstityöskentelyyn. Sitten hirveän tärkeä yhteistyöväline on meillä myöskin jaetut dokumentit ja kansiot ja se, että meillä on hyvin selkeät kansiorakenteet ja kaikki työskentelee samoilla tiedostoilla. Eli me nähdään kaikki toinen toistemme kaikki tiedostot. Musta oli aika kiva, miten meidän pomo Titi sanoi kerran, kun epäiltiin, että mitähän ne tekee ne etätyöntekijät. Niin hän sanoi, että hän tietää paljon paremmin näistä etätyöntekijöistä, mitä ne tekee ja ajattelee, kuin niistä, jotka on sitten siellä toimistorakennuksessa. Että hyvin paljon jaetaan ajatuksia.